Vanki numero 187666 valmiina tavaroiden palautukseen. Jahas, jahas. Yksi kappale pipoa verinen. Pipoa verinen. Pipo punainen. Punainen pipo. Desert Eagle pyssy ladattu. Desert Eagle varattu. Pussi heroinia, noin 30 grammaa. Muovikassi, K-lähikauppa Samppa, sisältö, tuntematon. Pussillinen paskaa. No, ja sitten nimi tohon alle. Eli siviilivaatteet voit hakea tuota vasemmalta päin ja toivottavasti ei sitten enää nähdä täällä toista kertaa. Sulla täällä on, hä? Hei, tää on mun äijän kämpä, hei. Vähän siisteks Sakke. Mä oon ollut täällä pari vuotta piilossa. Vähän rentä. Sä oot täällä te. Ottanut vaikka kuppi. Täällä on kuuma. Ai vittu. Vähän hyvä kuse tos oli siellä vankilassa. Luuli mä eiks kun pikku nilkiks päästi ehdon alas. Niinhän ne luuli, ennen kuin oli liian myöhäistä. Hei jätkät hei, tossa on mun äiti. Joo. Eikö se ollut Pate? Joo. Pate. Joo. Tossa on Tope. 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 Vedetään tossa viinaa, kun jätkä pääsi just linnasta. No mä kuulinkin sitten radiosta teidän vankilapausta. Ihan näistä juttu. Niin. Lisää samanlaista. Niin muuten hei, tiedätkö kuka toi on? No. Toi on Sakke, toi on mun serkku tai jotain. Niin. Ja mä oon ihan vittu hyvä miakkaaja. Hei Makke, miten sä saat sen kuolemassa järkättyä? No mä teeskeltin ihan pitun hullua sata, mä valtasin koulun tieks. Ja vitun rendoa ja vaadin piloillani jotain 100 miltsiä rahaa, vittu. No arva, antoiko ne mulle satana niitä rahoja? Ei. Ei tosiaan, vaan teki rynnäkö vittu sisään. No mä pakenin kellarin kautta ulos ja räjäytin koulun pillun päreeks. Siitä ei jäänyt vittu mitään jäljellä, vittu. Arva, noi kytät luulee, että mä oon ollut kuollut 2 vuotta. No joo, mut mitäs Hervanta nykyään? Se on kusipäitten vallassa. Kerro sä, saatana. Mä oon niin vitu vittuun tunnossa. No. Niin. Hervantaa hallittee 4 jätkää. Ensimmäisessä on se vitun Sergei, vitun kusipää, vittu. Se hallittee ase- ja huumekauppaa.
tosi vitu ryssä paska, mikä ansaitsee ruotia päähän. Toiseksi on tää vitu maukka, ne. Se taas hallittee nää pornovilmit ja prostituutio. Ja sitten on viimeisenä tää kyrpäimijöiden kuningas, kruunaamaton sellainen, tää Turbote. Vittu! Niin se on ottanut niinku Hervannan ihan itselleen, saatana. Mutta jos me tapetaan ne, me saadaan Hervanta helposti haltuun. Varas poka kus! Okei. Nyt kun on taas toi vanha jengi koolla, niin mehän helvetti, me voidaan vittu vallata toi Hervanta niin helposti takaisin vittu. Ja sehän me se myöskin tehdään, eikö vai? Kyllä. Tapetaan ne huomenna, mutta tänään ryypätä. Siinä on tyhjä vittu. Ponu on talo, siinä on. Vittu saatana, nyt mennään vallataan sen vitu Hervannan. Hyvä jätkät. Menkää tosiaan, äläkääkä antako armoa. Tehkää isästä onnellinen. Tästä tulee vielä pitkä ja kuuma kesä. Ensimmäiseksi meidän kannattaa iskeä sen mulkkuryssä persereikä Sergein kimppi. Se pitää tilojaan tuo Hervannan kiinteistöhuollon tiloissa Helapuistolla. Ja sieltä se johtaa suurinta osaa Hervannan huumekaupasta. Kun me tapetaan se mulkku, me saadaan vittu hyvä jalansija Hervannan jengimaailmasta. Ja se paikka on tuo. Mitä saisi olla? Kilo heroiinia. Maksaja löytyy tossa. Jumalauta! Saatana! Yhä tosta pöytyntissä! Vittu siististi näkyy vittu selkäranka. Ai ai, verta vuosi. Vittu, luulis että on kuollut saatana. Ai ai. Kato, te tapoitte jo Sergein. Muuten selkäranka näkyy ei siisti. Sitähän me sanomme. Lauta! Tässä on sitten paskajengin tunnus. Vittu! Perkele. Me tarvittais kyllä meidän jengille oma logo. Hei, mulla oli kuvis kutonen. No näytä sitten joku hieno logo. Mä piirrän. Sama kuin tosi. Se on ihan hyvä. Pidetään tää mesta nyt sitten meidän tukikohtana tästä lähtien. Mutta mennään nyt hoitelemaan se seuraava tyyppi sitten saman tien. Tapetaan ne huomenna, mutta tänään! Vittu, tapetaan ne tänään, saatana! Niin? Mä haluan ryypää! Vittu, ryypää, saatana, hintti! Me lähdetään nyt käväseen tuo elokuvissa. Ja vittu, jää tänne, saatana, ryypää, vittu. Ei susta mitään hyötyä ollut. Thank you.
ainin tolpydigi. Mitä vittua? Mitä vittua? Ei mitään vittua. Ainakaan sulla ei enää ikinä! Taisi jäädä leffa aika lyhyeksi. No niin. Joo. Se vitun Sergei ja sitten se runkku siellä elokuvateatterissa, ne oli vielä helppoja nakkeja. Mutta tässä asuu Turbote ja jengi. Ei se pärjää mulle, usko pois. Tapetaan se. Tapetaan. Se on helppo nakke. Vitun Turbote! Tuu tänne, niin mä tapan sut saatana kusipää! Vittu! Homo! No joku on perkele! Kuule saatana! Saatana jätessä vittu! Satana! Hei! Kusipa! Mitä vittua sä siinä seisot, saatana? No, mä tulin tuolta. Onks sä nähnyt Turboteita vielä missä? No, helvetti, kun mä en edes tiedä, miltä se näyttää. Se on semmonen... Tältä. Turbotee, voi saatana! Voi saatana, ei saatana. Mikä vittu se oli? Joo. Vittu nyt tulee, saatana! Sattuko hän? Saatana! Mun vuoro. Leiki sää noilla, mä leikin niillä äsken. Turbote on nyt kuollut. Hervanta on nyt meidän.
Mikä vittu sulla makso hä? Siirretäänkö toimiston puolelle? Sitä hilloa kehi. Taisi olla aika hiljainen päivä. Hiljainen kuukausi. Jes tiedät. Tää on kaikki mun... Tää on kaikki kokainin. Hei, homo! Mitä mun kamoja saatan? Ne on kaikki kokainin tuota. Kyllä sä siis onks tässä kuukauden raha? On kaikki. Sä tiedät mikä se homma nimi on. Ei aina kaikki hoi. Ei hoidu putkeen. Ei... Sä tiedät mikä tää homma nimi on? Ei. Vittu! Täällä ei saatana ammuskella! Vastu on vittu! Missä rahat? Missä on saldo? Hei! No, kyllä meillä varmaan jotain sulla jo. Kusetaks saa mua? No älä nyt satana, kai sä tiedät, ettei me sua kusetettais. Tän verran löytyis, mä en tiedä kuittaako tää ihan koko saldoa. Tulinko mä tänne 20 takia? No, onhan se nyt Väinö Linna sentään jotain. Tiedätkö sä mitä jätkä? Hei! Ah! Älä ammu! Älä saatan ammu! Missä vitussa rahat on? Mulla on lisää rahaa, mulla on lisää rahaa. Mennä hake. Näytä mulle rahaa. Mennä hake, mennä hake. Mennä. Missä vitussa ne rahat on? Just tuolla. Ihan kohta tullaan. Onko mulla aikaa leikkiä sun kanssa vitun paskahousu? Kannattiko vittuilla saada? Ei saatana, saatana jätkät, ei saatana. Ei niillä tosiaan ollut enempää. Ei vittu, mä edyn tappaa ne. Mitä vittua? Tiedätkö sä, mistä se ehkä johtuu? Manse-Spede, se mulkku. Niitten jengi johtaa niinku kaikkea Tampereen rikollista toimintaa nykyään. Se niitten toiminta on lokkassu meiltäkin ison palan. Meidän täytyy muuten laajentaa toimintaa. Meidän täytyy vittu tappaa Manse-Spede ja sen jengi. Vitu hyvä. Ja sen jälkeen toimitaan meidän käsissä.
vittu. Hei! Tänään ryypätään ja vedetään kokkeli. Hei, käy. Tuu, katsotaan. Jee, joo. Karibian kato. Muu leikkaamattomat Karibian versio. Tää oli hyvä tää Born Beautiful, mutta vittu tää Fred Tyyn painajana oli niin paska, että vittu! Halo! Vittu meni puhelin rikki. Herras Battenstein, teillä on paksit. Vittu, mun Tampereen bisnekset on mennyt ihan vitulleen! Niin, Tope ja
make! Ne on... Vittu! Murskataan ne murskataan! Mitä me osalle tehdään? Vittu mä tapan ne molemmat kuin eikö meidän pitäisi tiedustella, jos ne haluaa tehdä yhdessä? No niin, niin hyvä idea. Me vittuun, me vittu siihen tuu, me vittu siihen. Kuka vittu saatana? Niin, täällä on Crime Splattenstein Helsingistä. Vittu jätkät valtas Tampereen. Onnittelut. Perkele äijät. Nyt tuutte tekee yhteistyötä mun kanssa. Mä oon vittu niin kova jätkä, että mä pieksen teiltä vittu vellit perseestä ulos heti, niin. Tulkaa yhteistyö, tää on hyvä juttu. Kuulostaa hyvältä, joo. Mitäs teillä olisi tarjolla? Vittu, ihan mitä vaan äijä. Tajuutis, mä oon Helsinki kingi. Vittu, mä oon Splattenstein. Niin. Vittu, viina, raha, valtaa, naisia, niin. No hyvä. Löytyisikö teiltä tekokyrpiä mahdollisesti? Mitä? No hankitaan vittu, saatan Tampereen ne runkut. Hyvä meidän vittu! Te tarvitte niitä itse saatana, koska ei teiltä vittu munaa löydy vittu. Mun puolesta voitte työntää ne tekokerrot vaikka presidentin vittuun saatana. Itse työntää, ette saa meidän kanssa aikaisiksi! Haista vittu! Vittu, nee. Vittu. Se on sota nyt, vittu! Make, kuka se oli? En minä tiedä, joku vitu Hesan pelle saatana, joku Splattenstein, mistä vitusta me ei antaa olla. Täh! Crime Splattenstein! Jumalauta jätkä. Se johtaa Helsingin alamaailmaa, ja sitä kautta koko Suomen rikolliskene. Vittu, se on jätkä, jolle ei kannata paljon vittua. No vittu ei jouda saatana meitä perkele, ikinä saatana. Vittu, se on Helsingistä kotoisin, vittu, eihän se mitään muuta osaa tehdä kuin imeä munaa saada. Vittu, tajuuksä, mä sanoin, että ne tamperesiat pitää tappaa. Pitääkö me lähettää sen iskuryhmään? No pitää! Vittu, näin! Mut vittu, mä en tiedä, missä ne on. Mä en ole ikinä käynyt Tampereella. Missä me tietää, missä ne siellä on? Tampere on iso pois, se on puoli Helsinki ainakin. Meillä on tietolähteet sieltä. Kyllä me löydetään ne. Mitä sä änkytät siinä? Vittu, älä änkytä, mitä? Meillä on omat tietolähteet. No niin, noi, uudestaan. Kyllä meillä on omat tietolähteet Tampereen. No niin, hyvä. Hei muuten, mitäs me seuraavaksi tehdään? Hei, istu tuolla. Tänään me jätetään viinaa. Hei, käydä hakemaan myöhemmin vuoria. Joo. Hei. Joo, hei. Jes, mitä vielä? Hei, jätkö, älä nuku. Tulee terveisiä Helsingistä, saatana! Hei, mitä teet? Tuleeko Jeesuksen oma? Se on sun saatana kohtalo toveris! Mä oon ettinyt sua. Herää! Huumevarastolla on tapahtunut terrori-isku. Mennään nyt.
Se on kake. Mitä vittua täällä on tapahtunut, saatana? Kato! Vittu perkele! Mitä vittua täällä on oikein tapahtunut, saatana? Puhu helvetti! Hesalaiset tulee. Ai vittu, Loisa. Ja hesalaiset? Mitä vittua ne täällä tekee? Mitä vittua ne täältä etsii, saatana? Meidän pitää tappaa. Hei, meillä on vaihtoehtoinen. Mutta missä se oikein on se Helsinki? Mistä vitusta ne hesalaiset muuten tietää, saatana, meihin kaikki liikkeen? On se petturaa! Petturi! Miksei me sitten kysytä hesalaisista itseltä, että mistä ne tietää kaikki meidän jutut? Käytiin levykaupassa, saatiin yks niistä kiinni. Käydään kattoo, mitä paljon tietää. Ha ha ha! Tossa! Jumalanta! Hei! Meidän piti kuulustella sitä. Ai niin joo. Hei. Vittu. Saatana. Hesan homo näyttää nyt naamansa! Mistä vitusta te tiedätte kaikki meidän liikkeet, saatana, hä? Vittu, mä en kerro teille mitään. Et kerro, hä? Katsotaan, saatana. Niin, kerroks sä? Vittu, mulla on proteesi. Mitä vittua, saatana, hä? Katsotaan sitten. Nyt sulla on kaksi. Oi! Kerroks sä nyt, hä? Okei. Internetissä. Hervannan hurjat piste. CJP piste. Neet. Joo. Ei. Noniin. Mä käyn kattoo niitä nettisivuja ja sitten mä otan selvää, kuka niitä tekee ja sitten mä menen hoitelen, se sopiiko. Joo, okei. Okay. Jättäkää mulle sitten vähän sitä kokainia. Ihan vitu hiljasta! Vitu. Mulla on nälkä, hei. Käydään hakeen tuolta kanjonilta kebappia sitten. Säkö teet semmoista internettisivua kuin hervannanhurjat.cjp.net? Kyllä, oikein. Mutta mistä vittusta sä tiedät niin paljon meidän jutuista, häh? Mulla on mun kaverin isoveli on teidän jengissä ja mulla on kuunneltu teidän juttuja salaa. Ja mulla on sitten kirjoittanut ne tänne ja niitä voi katsoa ympäri maailmaa. Ja vaikka Afrikasta? No vaikka sieltä. Tajuaks sä mitä sä oot mennyt nyt tekemään, häh? Mun on pakko tappaa sut. Vähän siistiä. Odotan, kun mun kaveri kuulee, niin tulee vähän kateelliseksi. Vittu, sä oot kyllä sairas kakari. No, täällä on Dreivi Splattenstein Helsingistä. Kun mä vuokrasin teitä sen Rettyn painajasta kolmas, niin tää oli rikki tää kaset. Tää oli ihan... Herra Splattenstein! Mitä? Herra Splattenstein! Mitä? No mitä? Herra Splattenstein... Dreivi Splattenstein! Dreivi Splattenstein! Meidän Tampereen tietolähdöt yrehtynyt. Tampere tyrehtynyt? Mitä sä sekoilet? Mitä? Se meidän tietolähde Tampereelta on tyrehtynyt. Tietolähde Tampereelta? Niin, ei mennyt se Hervan... Niin! Vittu! Nyt hyökätään sinne Hervantaan, kun joka jätkä voimii! Ketkä sinne laitetaan? No kaikki!
Ihan kaikki! Mene! Mene vittu, nyt hälyttää kaikki! Kaikki Hervantaa! Joka jätkä vittu Helsinki pieksee ne niin! Vittu, me piestään ne! Mä tiesin, että toi plänni skulla ihan kypällä. Mun pitäis fonnata kato sen serkulle, se kusipää makea vai mikä vittu. Joo, sä löysit. Joo. Vittu! Ne satanan kyrvät vittu kuolee kaikki vittu saatana! Ne vittu kidnappas Saken saatana! Hei! Kerää porukka kasaan ja vittu mennään tappaa ne vitun kyrvät saatana! Eikö sä tajua, että jos me ei mennä sinne yksin, niin ne tappaa sen vitun Saken? Hei! Vittu mua ei kiinnosta! Se kerää se porukka nyt äkkiä kasaan saatana ja mennään tappaa ne! Ihan vitun samassa! Se jätkä oli ihan vitun idiootti, mutta nyt on periaatteesta kysymys vittu! Voi saatana! Sakke ja Tope! Teidät on piiritetty! Päätää Sakke menemään! Olemme piiritettyjä! Ei se mitään! Hervantalaiset! Nouskaa! Saatana! Me otettiin odottaa tätä, saatana! Oletteko varmoja, että teidän posse tottelee teitä, hä? Makee Tope, me ei tykätä teistä. Me tarvitaan johtaja, joka kuuntelee alaista sen mielipiteitä ja kohtelee meitä oikeudenmukaisesti. Te käytätte ihan liikaa viinoja ja huumeita. Sen takia me liityttiin helsinkiläisten jengiin nyt. Asia. Aivan. Kyborgeja! Te tapoitte ne kyborgit meidän sijasta! Vittu mitä ei oo! En oo tarvitaan, saatana! Tuosta! Jumalauta! Kuolta! Kuolta! Vittu mä tapoin! Saatana!
Sven, varför? Homo, satana! Helsinkiläisiä ja ruumiita. Sä voit mennä kohta kaksi kertaa ylöspäin, koska sä oot helsinkiläinen ja pian ruumis! Tarvitsä apua? Ei, mä heitin sen tällaisen tapoin. Hei! Tuo! Tossa! No. Sinko saatana! Tuo! Vittu! Kaverilla vähän isompi vehe sitten. Sakke, ootsä kunnossa? Vittu, te tapoitte Saken! Vittu, mä tapoin teidät! Vittu!
vittu te tapoitte Saken, saatana? Nyt tuli turpaa, vittu! Aika vitusti porukkaa. Hei, mitä seuraavaksi? Otetaan selvää, missä se Helsinki on ja lähdetään sinne tappaan vittune homot, saatana. Entäs tänään? Mä kysyn siitä. Tänään ryypät. Aamun koittavan ja vain uudesti laukeavan kanssa sain olla lähekkäin. Vaan yksin vaelsin ja mä tajusin, etten voisi jatkaa eteenpäin. Palaisin Hervantaan. Kerran katseen tiellä luon kohti kotiaan. Sen näin viljaa kuituvan mä pois, sen pois sitä unohtaa. Palaisin Hervantaan.